Mä vietin vuoden 2018 Uudessa-Seelannissa. Se on ollut mun elämäni paras vuosi. Täältä Lapista päin katsottuna muu Suomi ja maailma on tosi kaukana. Yläasteella mun ikkuna kansainvälisyyteen oli lukuisat vaihto-oppilasblogit. Niitä lukiessa syttyi valtava into, että minäkin haluan lähteä. Aloin haaveilla vaihtorivuodesta Uudessa-Seelannissa. En koskaan kuitenkaan päätynyt vaihtoon. Yhtenä syynä oli vaihtorivuoden kalleus. Unelma Uudesta-Seelannista kuitenkin eli ja heti lukion jälkeen päädyin lähtemään sinne au pairiksi. Olin lähdön kanssa aika yksin. Kotipaikkakunnaltani en tuntenut kuin muutaman ihmisen, joka oli ollut aiemmin vaihdossa. Perheeni oli kannustava, mutta kansainväliset kuviot eivät olleet heillekään mitenkään tuttuja, enkä saanut juuri käytännön tukea. Selvitin kaiken tarpeellisen tiedon itse netistä. Pidin työstäni ja isäntäperheestäni ja löysin nopeasti hyviä ystäviä muista au paireista. Loma-ajat reissasin ympäri huikeaa luonnon kaunista maata. Au pair-vuosi sai minut ajattelemaan tulevaisuuttani huomattavasti laajemmin kuin aiemmin. Maailma kirjaimellisesti avartui. Uskaltauduin pyrkimään nykyiseen opiskelupaikkaani. Lapissa asuessani ajatus opiskelusta Helsingin yliopistossa tuntui aika kaukaiselta. Toisaalta Uudessa-Seelannissa myös suomalaisen yhteiskunnan ja omien pohjoisten juureeni arvo kirkastui. Olen ylpeästi globaali lappilainen. Mä oon aina uudestaan pakannut laukkuni ja lähtenyt. Useimmiten mun tieni on vienyt mut Saksaan. Ja mä oonkin asunut Berliinissä lukiolaisena ja opiskelijana ja tällä hetkellä on täällä harjoittelussa. Mun jokainen matka on syventänyt mun ymmärrystä tästä kulttuurista. Ja aina kun kone laskeutuu Berliiniin, niin musta kyllä tuntuu siltä, että mä tuun kotiin. Mun kiinnostus just Saksaan ja sen kulttuuriin alkoi alakoulussa, kun mä aloin lukea Saksaa vitosluokalla. Ja todellisen kosketuksen Saksan kulttuuriin sain, kun mä tulin tänne lukiolaisena vaihto-oppilaaksi. Mun vuosi oli monella tapaa raskas, ja isäntäperheen kanssa tuli erilaisista kulttuureista johtuvia törmäyksiä. Ja vaikka mä yhdyn vahvasti mun epämukavuusalueelle, niin sytytti vuosi palon kokea lisää. Eikä vain Saksaa ja Berliiniä, vaan kansainvälisyyttä ylipäätään. Toisen kulttuurin syvemmin tutustuminen on haastavaa ja raskastakin, mutta silti erittäin antoisaa. Mä koen, että muut kulttuurit on myös toimineet ihan kuin peilinä. Ne on opettanut mulle, kuka mä oikein oon, mikä on mulle tärkeää ja minkälaisen suuntaan mä haluan viedä elämääni. Oon myös oppinut ottamaan vastuuta ja selviämään itsenäisesti. Mä uskon, että myös mun tulevaisuus on jollakin lailla kansainvälinen. Ja musta olisi hienoa saada tehdä työtä, joka voisi mahdollistaa kansainvälistymisen mahdollisimman monelle. Teininä Tampereella mä olin ihan varma, että mut on tarkoitettu asumaan jossain muualla kuin Suomessa. Lukion tokalla maailman piti sit vihdoin avautua, kun mä lähdin Ranskaan vaihtariksi, mutta eihän se mennyt ihan niin. Mä päädyin pikkuseen maalaiskylään maakuntaan, jossa on Ranskan tihein lehmäpopulaatio. Lol. No lehmissähän ei ole mitään vikaa, ne on tosi ihania, mutta ei ne tuonut mun elämään ehkä ihan sellaista jännitystä, mitä mä olisin 17-vuotiaana halunnut. Lisäksi isäntäperheen kanssa mulla ei oikein synkannut, enkä mä saanut koulussa juurikaan uusia kavereita, en edes muita vaihtareita, koska ei niitä ollut. Mä olin ainoa. Mun eka kokemus kansainvälisyydestä oli siis aika ankea, mutta mulla säilyi silti palo nähdä maailmaa. Mä uskoin aina, että kyllä se maailma sieltä sitten seuraavalla reissulla avautuu. Lukion jälkeen mä oonkin ollut muun muassa Erasmus-vaihdossa Madridissa, viestinnän harjoittelijana Nykissä ja tehnyt toimittajana juttumatkoja ympäri maailmaa. Kaikkein konkreettisin anti kansainvälisistä kokemuksista on ehdottomasti kielitaito. Yhdellä työmatkalla Meksikossa mä sain taksikuskilta mehevimmät paikallisjuorut, koska meillä oli yhteinen kieli. Ja kerran mä sain paremman haastattelun kuin muut toimittajat yhdeltä Bond-näyttelijältä, koska mä osasin ranskaa paremmin kuin hän osasi englantia. Mä oon oppinut tosi paljon kaikilla mun ulkomaan kokemuksilla, enkä vaihtaisi niitä mihinkään, en ees niitä lehmiä. Ja se maailma, se on edelleen auki. EU-kansalaisilla on Maastrichtin sopimukseen kirjattu oikeus vapaaseen liikkuvuuteen.
Vammaisten ihmisten kohdalla oikeus ei toteudu vaivattomasti, kuten mainoskampanjoissa, vaan sen eteen on täytynyt monen taistella. Halu nähdä maailmaa vei minut lukion jälkeen opiskelemaan aluksi Edinburghiin ja sitten Lontooseen. Alkutaipaleella esteeksi asettui byrokratia. Tarvittiin valituksia ja viranomaispäätöksiä, jotta sain opiskeluajakseni avustajan, jota söipäivammani vuoksi tarvitsen. Englannissa näin, mitä on elää yhteiskunnassa, joka aidosti yrittää olla moniarvoinen. Totta kai ongelmia on, mutta niitä voi ratkaista sivistyneesti. Moniarvoisen yhteiskuntaan mahtuvat paremmin myös vammaiset. Lontoossa oli vammani kanssa kuin kuka tahansa muu, siltä ainakin tuntui. Opiskeluaika ulkomailla madalsi kynnystä maailmalle lähtemiseen. Vuonna 2018 selvitin Brysselissä projektityönäni EUn vapaan liikkuvuuden periaatteen toteutumista vammaisten kohdalla. 7 kuukauden työrupeaman lopuksi EU-tuomioistuimesta tuli päätös, jonka perusteella henkilökohtaisen avun järjestämisestä ei voi kieltäytyä siksi, että opiskelupaikka on toisessa EU-maassa. Tuntui, että ympyrä sulkeutui. Minun ammatinvalinta sinetöitiin jo lapsena ukin ja mummon soppakattiloiden ääressä. Menin mummilaan usein koulun jälkeen suoraan ja me tehtiin yhdessä kaikenlaisia ruokia ja leipomuksia. Kun opiskelin viimeistä vuottani Kainuun ammattiopistossa ravintolakokiksi, sain puhelinsoitun, jossa minulta kysyttiin, haluaisinko lähteä Japaniin. Mietin yön yli ja päätin lähteä. Suoritin 2 kuukauden työssäoppimisjakson Sapporossa yksityisessä ravintolakoulussa. Opiskelimme päivittäin ruokakulttuureja eri puolilta maailmaa, muun muassa kiinalaista, japanilaista ja ranskalaista keittiötä ja leivontaa. Opiskelukieli oli japani ja aamuisin päiväreseptit jaettiin luonnollisesti vain japaniksi kirjoitettuna. Ihmeesti kielimuurista huolimatta kuitenkin selvisin päivästä. Kokemukseni vaihdosta oli mielenkiintoinen ja ammatillisesti todella hyödyllinen. Japanilaiselle ruokakulttuurille on ominaista puhtaat selkeät maut, tarkka maustaminen sekä esteettinen tarjoilutapa ja palvelun korkea taso. Niistä on muodostunut minulle tärkeitä päämääriä, joihin pyrin päivittäin työssäni. Siinä mielessä japanilaisuus on merkittävä osa kainuulaista kahvilaa. Mun sisällä asuu maailma, johon mahtuu eri kulttuureja. Mun vanhempien juuret on Somaliassa ja mä synnyin Suomessa. Lapsuudessani hain koulussa omaa paikkaa ja leikkitovereita, mutta erilaisuus tuntui ja näkyi. Löysin kuitenkin lopulta kavereita, keiden kanssa hengasin. Vaikka koen olevani erilainen ja mulla oli kihara tukka, silti erilaisuus kasvatti minussa se vahvan minän, joka tavoittelee maailmaa. Kasvaessa 2 kulttuuri-identiteetillä mun maailmankuva on moniulotteinen. Kokemukseni kansainvälisyydestä on liittynyt vapaaehtoistyöhön. Mieleni on painanut hetki Belgiassa, kun oli Ramadan kuukausi ja olimme tekemässä ruokaa noin 200 vähävaraiselle ihmiselle, jotka rikkoivat paastonsa. Se oli herkkä hetki ja muistutti avun tärkeydestä. Minua on kiinnostanut ymmärtää, millaista on ollut vanhempieni maailma, kun juureni ovat muualta. Opinto-ohjaajat voisivat rohkaista eri taustaisia nuoria vaihtoon ja kansainvälistymään. Vanhempien tietoisuus vaihtomahdollisuuksista ei ole aina niin kattava ja koulujärjestelmän tuntemus kielimuuren takia on hankalaa. Kokemukseni kansainvälisyydestä ovat opettaneet minulle inhimillisyyttä ja eri kulttuurien ymmärtämistä. Pohjimmiltaan erilaisista taustoista tulevat ihmiset ovat samanlaisia. Unelmoin siitä, että minun näköiseni lapset ja nuoret saisivat tasaveroiset mahdollisuudet nähdä maailmaa. Haluaisin olla omalta osaltani auttamassa heitä siihen.